No niin, joudun tästä jatkamaan uudestaan tätä peliä. Ei ollut näköjään seivannut siihen. Tämän kohan te muistattekin siitä edellisestä jaksosta. Käykö toi käsi niinku tuohon noin? Hetkinen. Tehän toki saadaan toi. Toi pitäis varmaan jotenkin. Siis sitä voi ampua. Oho, ei ihan jarrut pitänyt. Tännehän me lopetettiin, mutta se on kumminkin ottanut sen, mitä mä tulin täältä silloin hakemaan. Aha. Ei ihan noin alas. Tossa on noita. Tuli näköjään vastaan. Tuli vastaan. Ei se varmaan. Thank you.
No niin, uskohan se. Aika hyvin kirjoja tyyppi. Täällä voisi olla... Oho. Täällä voisi olla hyvin toi Secret joku. Secret tommonen paikka. Ainakin mä laittaisin tämmöseen paikkaan. Siinä taas toi, mutta mä saan vaihtaa noita. Without strength, you can't protect anything. I know that. Soitetaan vähän puhelimella tuossa. Joo, niin, no, mennään. Artemis. Chit chat or monologue? Just getting right to the point, huh? This demon. There's something different about it. Yeah.
Tähän tuli nopeasti. Saa mistään henkeä. This doesn't look good. I need to stop her. Niin mä saan täydet hengät tässä. Meneepäs taas niin hyvin. Yeah.
se oli siinä. Meni jo taas aika monta noita, millä saada itsemme ylös. Gunsmith days. What? I can't believe you do this to Kyrie. I'm gonna have to tell her, man. I'm joking. Hey, loosen up your jock strap. Don't do anything I wouldn't do. Yeah. Kyrie would kill me right now. Joo, mutta nähdään taas seuraavan videon parissa. Se on moro.